4, 3, 2, 1. Aja 5. Oikein täys 4. Lyhyt vasen 2. Oikein helppo yli tolppa 2. Vasen helppo 7. Oikee M yli 5. Vasen eri tolpat 100. Oikee helppo 4. Lyhyt vasen täys 3. Oikee täys 8. Pitkä vasen loiva. Lopussa yli 7. Oikee helppo 8. Oikee nopee 5. Vasen M 3. Toi on K. Oikee K3. Pitkä vasen eri kirraa 4. Oikee K ylös. Ja 5. Nyppy 6. Pitkä vasen K 4. Oikee helppo 100. Oikee loiva kivi 8. Vasen täys 150. Oikee helppo ja vasen täys 150. Oikee loiva ylös 3. Vasen eri yli älä 100. Oikee helppo ja nyppy 100. Pitkä vasen eri 300. Oikee täys 300. Vasen täys yli 8. Nyppy 5. Vasen loiva 100. Oikein nopee ja pitkä vasen täys 3. Lyöt oikein loivat tolppa 2. Vasen K yli 8. Nyppy 7. Oikee täys 150. Oikee loiva 350. Oikee helppo jatkuu. Oikee loiva ylös ja nyppy 5. Vasen täys 4. Hienoa. Vasen täys 4. Oikee eri 6. Vasen K. Jatkuu. Vasen täys 3. Nyppy 7. Oikee loiva yli 100. Lyhyt vasen 2. Nyppy 8. Lyhyt vasen 7. Pitkä oikee täys kirraa pitkä eri yli 4. Pitkä vasen loiva alas 200. Hienosti tullaan. Jarru nyppy oikee laita 2. Lyhyt vasen K 3. Oikee täys 250. Pitkä oikee täys
täys, hirraa lyhyt K ja vasen nopee 4. Pikkunöppy, vasen M. Pikkunöppy, vasen M2. Oikein nopee 5. Maali 200. Aika hieno päivän päätös. Hei, nyt sinne vaan maaliin. Koko 200. Yes.